Mä oon täällä Tikkurilla urheilutalolla ja minulla on suuri kunnia esitellä R-Login tämänkertainen vieras painija Rami Hietaniemi. Mahtavaa, että tulit vieraaksi. Tai että sain tulla tänne kylään niin sanotusti. Sä oot täällä nyt tällä hetkellä leirillä vähän niin kuin muutama päivä tässä tämmöistä. Sähän siis Seinäjoella pidät majaasi Pohjanmaan poikia. Tullaan juttelemaan aika paljon saliharjoittelusta, painoharjoittelusta, noin niin tuommoisen painijan, huippu-urheilijan näkökulmasta. Jos ihmettelin, että miksi mulla on hirveen hikki, niin mä kävelin Tikkurilla asemat tänne ja se on melkein 2 kilometriä se matka. Ei, 1,5 kilsaa, mä oon ihan loppu. Mutta oikeastaan ensin vähän semmoista taustaa, ihan lyhyttä. Siis kun sä kuitenkin oot niin kuin Pohjanmaan poikia, niin mä oon vähän niin kuin ihmeessä, että miten sä oot ruvennut painimaan vasta 17-vuotiaana. No mä oon itse Keski-Pohjanmaalta, Etelä-Pohjanmaalta. Ai niin aivan näin aina. Meidän kunnassa ei siinä vaiheessa ollut, mutta joku onnekas toi painin meille, kun mä olin 17. Ja se lähti aika huminalla sitten käyntiin. Siitä vuoden päästä vaihdettiin ammattikoulu Seinäjoelle Kokkolasta ja sitten päästiinkin vähän kovempaan seuraan. Ja siitä se lähti. Sulla on ollut varmaan se alkuvaiheen kehitys niin kuin käyrä aika huikea, voisi kuvitella. No, kyllä en tiedä, mutta että veikkaisin monet niin kuin huiput Suomessa ja muuallakin, niin on se niin kuin aloitettu paljon nuorempana se harrastus. Kyllä se on. Painissa se vaatii kyllä sitä. Siinä tulee niin paljon vartalon kiertoja ja jänteet joutuu koville, ne lihakset lapsena kehittyy vahvaksi ja sen takia varmaan osaksi on joutunut vahinkoja tullut sitten vammoja, kun ne ei ole pienestä pitää olla semmoista vääntöä ja ainahan on tykännyt voimailla ja nostella autoja ja kaikkia hullua tehdä sitten tuolla nuorempana ja onneksi pelailtiin ja kaiken näköistä ja kuulaa tuli työnnettyä sille nuorempana, siinä sen verran penkkiä ja noita tuli tehtyä, mutta sehän oli ihan ääripää taas hypätä sitä painisalille. Mikä sä luulet, mikä sulla sitten on ollut se ominaisuus, minkä takia sä oot päässyt niin pitkälle? Siitä huolimatta, että sä oot aloittanut. No varmaan se räjähtävyys, mikä tuli kuulantyönnössä, se oli semmoinen hetkellinen nopea voimantuotto, niin pystyi tekemään sitä. Ja varmasti monipuolisuus. Pienestä asti naapurissa oli 7 poikaa, niiden kanssa aina vähän tapeltiin ja nuorempana tykkää aina vähän tapella. Ja sitten kyllä se monipuolisuus ja aina oltiin puissa, kiipeltiin ja pelailtiin kesät ja kaiken näköistä hullua. Aina jotain voimailuhommaakin keksittiin. Sulla on nyt tämän vuoden tähtäimessä on sekä MM- että EM-kisat, eikö niin? Jos nyt ajatellaan, mennään sitten niin kuin mentaaliseen puoleen, mikä myöskin niin kuin tämmöisessä huippu-urheilussa mua niin kuin hirveästi kiinnostaa, niin miten se olympialaisten pettymys on niin kuin nyt purettu ja miten siitä on nyt lähtenyt rakentamaan sitten niin kuin? No vaikeahan sitä on purkaa niin kuin mitenkään. Olympialaiset on vaan ollut mun kohdalla 2 kertaa ja siellä kun sä et menesty, niin kyllähän sä jättää semmoiset haavat ikuisesti. On sulla ollut 2 kertaa mahdollisuus menestyä ja et sä pärjännyt. Ei sitten, ainahan se alitajunnassa ja aina kaikista tulee esille, että siellä et pärjännyt, niin sen kai sitä vaan pitää hakea, että ei mä niin paska olla vielä kerran. ei se yksi hetki, yksi kisa, niin sulle tulee taas lisää kisoja. Musta onhan semmonen, sehän on kaikki urheilijat, huippu-urheilijat ja olympialajien harrastajia, niin haave, että voittaisi se olympiakultaa tai saisi mitallin. Niin kyllähän se ottaa päähän, mutta pitää vaan yrittää kääntää se taistelu voitoksi sitten. Ehtihän niitä vielä. No, ja onhan sulla nyt mitaleita kuitenkin, sulla on SM-mitaleita enemmän kuin kukaan tohtii sulta laskeskelemaan. EM2, MM3. 2 kertaa MM5. Niin, että onhan siinä niinku sijoituksia ollut ihan kelvollisia, että sanotaanko, että kuka tahansa tuolla maailmalla, kun tulee sua vastaan, niin kyllä ne katsoo paperista, vittu ei tätä. Nyt kun ajattelee taaksepäin, niin onhan se ollut kuitenkin antasaa sitten, mutta kyllähän se tuntuu tuollaisen tappiohetkellä niin kovalla. Miten sä näet, sulla on ikää, paljon sä 34, eli sulla on kuitenkin vielä vuosia. No on kyllä, ja sitten kun mä oon itse aloittanut myöhempään, ehkä se paininnälkä on senkin takia vähän kovempi, ettei ole pikkupojasta asti hakattu sitten niin kuin ja kierretty ympäri Suomia, niin vanhemmalla iällä kuitenkin aloitti, niin motivaatiota riittää sitten vähän
vielä vanhemmalla kielellä ja ihan fysiologisesti kaikki voima on näissä joka vuosi on mennyt eteenpäin, että ne ei ole niin kuin näe siltä kantilta, että ne voimatasot laskisi, vaikka ikää tulisi. Niin, nimenomaan. Toi mua niin kiinnostaa. Mä oon nähnyt just jotain sun pätkiä esimerkiksi Instagramissa ja Facebookissa, sä oot laittanut jotain. Sä liikuttelet salilla, sanotaanko, aika kohtuullisia rautoja. Niin, ja itse asiassa, kun tätä haastattelua sovittiin, niin sä kirjoititkin siinä, että sä oot nyt on taas saanut niin kuin vähän vapaammin ryskätä, niin mitä sä tarkoitat sillä? Millä tavalla on saanut niin vapaammin jartanut? Sillä lailla painotarkkailuhan mulla on ollut nyt viimeiset 2010 eka kerran vetäisit 8-5. Mä normaali paino oli siellä sitä ennen 100-196 pikkusella kun laskemaan, niin mä ajattelin, että tässä ei olisi enää kuin 11 kiloa alempaa sarjaa, että kokeillaan. Ja 12-10 oli se oli vähän liian kova se veto ja eikä osannut siihen kisatilanteeseen niin kuin vetää, tohtinut vetää liian kovia lämpöjä, että ne iski hirveät hapot siellä. Sitten 12-11 onnistui täydellisesti aivan pronssi ja siellä olisi kuullut olla maailman paras, että siinä vähän tuli tuomaripeliä ja sitten Lontoos epäonnistui ja sitten tuli tämä käsivamma, mikä on vieläkin ihan paska ja sitten Niin sulla on vieläkin niitä sormien kanssa. Niin, tässä ei ole niinku näitä kämmenen näitä pieniä lihaksia, että mun puristusvoima on tässä 30 kiloa, ennen leikkausta se oli lähellä 70 kiloa. Että mä annan siitä niin paljon, 12, sitten 13 taas M5 ja tämän vammankin takia ja sitten vaan taas homma jatkui. Miten sitä niin kun, jos nyt ajatellaan, että sulla on, miten nyt ajatellaan näitä sun harjoituskausi, minkälainen kausi sulla on tällä hetkellä? No justiin voimaa on kaateltiin, että se on mennyt 6 vuotta nyt tässä laihutellessa 2-3 kertaa vuodessa kovat vedot ja alako pikkusen tuntua, että mies ei enää liikukaan, että se on niin kuin kärpäinen paskakasalla pyörii, että äijät ei enää lähde liikkeelle ja ajattelin, että nyt pitää ottaa kyllä voimaa oikein raakasti ja sitten rupesin tekemään sitä ja tuntui, että nyt se ottaa, kun saa syödä koko ajan pulkata ja meni varmaan olympialaisten jälkeen se paino ei noussut, oli vähän masentunut, ei oikein ruoka maistunut ja sitten mä vaan rupesin raakasti pulkkaamaan ja meni joku 6-7 viikkoa, niin alkoi olemaan 5-6 kiloa ja sitten rautakin alkoi tottelemaan ja sitten on ollut mukava nähdä, kun se oikein kun vähemmän tekee noita kestävyysharjoituksia painiinpäin ja jätin kaikki peruskuntohommat niin kuin pois ja pelkkää voimaa, niin tuntui ihan mukavalta. Että miten sun voimaohjelma on niin kuin rakennettu? Mä oon aika lailla tuo maastaveto, penkki, kyykky, ollut ne pääliikkeet nyt tällä hetkellä. Sittenhän nyt kun kisat tulee tempaus ja nuo tulee nuo painonnostoliikkeet. Mä oon vetänyt vaan tänne viimeisen 2-3 kuukautta yhden pirun kovaa, niin paljon kuin vaan ikinä miestä lähtee, kerran viikossa. Joo. Maksimia, vitosia, kutosia, sarjoja, 4-5. Ihan 5-6 toistoa ja sitten 5-6 sarjaa. Niin kuin siis yksi sali, yksi tommonen niin voimatreeni, että teet siinä sen penkin, kyykyn ja maaven kaikki sen samassa. Mä oon yrittänyt joka toinen viikko maastaveto ja kyykky. Sillä viikolla en tee kuin takareisin jaloille niin kuin maastavedon tai kyykky. Yksi liike maksimin semmoinen ja sitten siihen päälle aina vähän maksimia. Minkälaisilla romuilla on tullut parhaita? Mä näin sen ainakin jonkun pätkän, missä vetelit 20 maasta semmoisia hyvin kevyen näköisiä. Mä en muista, monta toistoa sinne tuli, mutta se oli aika... No sen mä pidin sen merkki korokkeelta. Mä oon vetänyt pikkusen, mä en auttaa jo selkään, kun oon vetänyt, niin korokkeelta on vetänyt sen 302 kertaa. Sen mä näin myöskin, se oli aika raaka. Se oli raaka rauta ja siihen pitää vaan saada semmoinen hirveä boosti siihen reeniin, että kyllä sen tuntee siinä alussa. Kyllä tuo porukka vai on hyvä porukalla sanotaan reenata ja vähän sparria niin kuin tuolta voimannoston puoleltakin niin, ja vähän oppeja siihen. Niin. Paljon kyykyssä on ollut parhaat? No mulla on nyt ollut 180 ollut. Että silloin tulee niin kuin niin, ykkönen mä oon tehnyt sitä. Että mulla on ollut aina heikot jalat ja sitten tuo paini, kun joutui paljon laihuttaa, niin se vei paljon voimaa jaloista. Ja 2 markkaa olisi tarkoitus saada joku päivä tankoa. Niin se varmaan se semmoinen, niin kun sä pystyt puhuttu, sulla sitä räjähtävyyttä on, niin se varmaan tulee enemmän sitten just jossain maven kyllä, ja ehkä niin penkinkin kaltaisessa liikkeessä, kuin sitten ehkä kyykky, jossa
Joo. On vähän semmoinen jollain tavalla ehkä sitkeämpi. Mä oon niin paska kyykkäämään, mä en osaa sanoa siihen mitään, mutta että se on niinku semmoinen, että siinä ei samalla tavalla niinku vaan ammuta sitä hukkoa niin, sieltä ylös. Niin se on, ja siinä penkki on ollut silloin parhaimmillaan 205, että nyt olisi tämän käsivalta. Ja minkä painosena? Mä olin 100 kiloa. Se, aika jees. Jos paino saisi nyt taas ollut siinä 98, vähän yli 100, niin jos se 200 saisi penkistä ja 200 kyykistä. Niin huono. Mutta se on... Paljon sulla on tarkoitus nyt sitten olla paino niin kuin seuraavissa kisoissa? No mä todennäköisesti kevään painin tuossa isommassa luokassa 98 kiloa. Ja se saa olla siinä ja mielellään vähän yli, mutta onhan se raskasta, kun on tottunut paljon touhuamaan niin kuin vähän pienempänä painoa, niin se kuluttaa niin hirveästi energiaa ja hapenottokykyä ei ole vielä tälle massalle tehty, niin se on aika hapokasta touhua. Ja silloinhan sitten myöskin samanpainoinen kaveri vastasi, jota sitten pitää kyllä, vähän liikutella, kyllä. Se vaan vaatii sen omansa. Se minua niin tuossa mietitytti se, että kun tosiaan kun todella niin kuin painijan tuommoista voimaohjelmaa, saliohjelmaa, että okei, sä teet sitä kerran viikossa, että siis sinänsähän on niin kuin missään hirveän suuressa roolissa, mutta miten siinä, niin kuin, että totta kai maastavetohan nyt on selkeästi, siinä voi ajatella, että sehän on selkeästi niin kuin sovellettavissa laji, että kun se kaveri pitää ottaa sieltä ylös, mutta että onko siinä mitään muita sitten niin kuin tämmöisiä apuliikkeitä mukana niissä harjoitteissa? No, kyllä, vai? Joo, onhan mulla apuliikke, mitä kuuluu, ihan normaali, no auisvääntö isolla tangolla, mutta se tulee vähän sillä tempaustyylillä, että se ei ole mitään semmoista pumppia, että se pitää saada. Noissa auisvääntö koko enemmän kuin mulla podarilla, etkä näkee jäästä perille. Siitä on kyllä pala pois. Siinä on muuten komea lobi. Pala poiskin, että se jäi Valko-Venäjälle. Kerran löin kättä alle ja kuului vaan niin kuin jousipyssyläisä ammuttuja. Mutta ei siinä mitään, se parani nopeaa. Ja... Eikä siitä sillä lailla huomannut sitten, että siitä on kuitenkaan... Mutta siihen on vaikuttanut niin kuin sen toimintaan? Ei hirveästi, kyllä se jonkun verran vaikuttaa. Mutta ne tosiaan ne isolla painolla nuo hausväännöt ja pystypunnerukset ja leuanveto lisäpainolla, dippi lisäpainolla ja... Olkapäitä pysty soutuamaan teen sillä isolla tangolla. Se on niitä yksi semmoisia liikkeitä, siinä saa kyllä hyviä romoja kanssa liikkeelle. Se on niinku tärkeää, että sä pystyt pitämään käden jos tässä asennossa, jos sun tarvi vaikka toinen painaakin sitä, niin sä jaksat pitää. Niin se on pysty soutuja, olkapäät ihan käsipainolla ja jalkaprässit ja kaikki tommoset. Aika monissa on tosi monipuolista, että se niinku teet sen yhden pään liikkeen, tempaus, maastaveto ja sitten tulee 3-4 muuta sitten siihen päälle. Että tietenkin vähän pitää sen iltareenin mukaan sitten, että kun onko kova painireeni vai mitä. Että niin, hirveän se semmoista pumppiahan ei niinku haita, että se on niinku se eri lailla, niinku jos voimannostoa ja tuommoista fitness-hommaa ajattelee. Niin, eli nämä apuliikkeet, kun sä teet kuitenkin aika semmoisella niinku, niin, että sä haet sitä voimaa, että on semmoisia räjähtäviä lähtöjä. Ja... Onhan niitä sitten semmoisia harjoituksia, että niinku jarruttamalla, että tehdään ja haetaan sitä niinku semmoista lihaa. Se on kiva, kun saa semmoisen pienen tuntuman niinku pumpin käteen, mutta sitten jos se on pumpissa, niin se on hidas. Niin. Se taas on tosi hidas se liha. Niin miten se tavallaan tuossa niinku teidänkin lajissa, kun jotenkin ajattelee, mitä isompi lihas, niin usein on huomannut, että mitä isompi ukko, niin sitä nopeammin se hyytyy. Kyllä, joo. Niin miten sä niinku tasapainotetaan sitten, että kun sulla on paljon lihaksia, mikä tarkoittaa, että sulla on paljon sitä voimaa. Mutta sitten jos se kaveri onkin helvetin kestävä, niin juoksuttaako se sut sitten vaan niinku hapoille? Silloin sun pitää iskeä siihen alakuun, sun pitää saada heti se piste. Ja sitten se on sitten elon jäämis kamppailua, että niin kuin nyt tuntuu siltä, että äkkiä piste ja sitten sen 6 minuuttia seisot. Se on niin kuin tosi vaikea niin kuin painilajin voimaharjoittelu ja tuommoinen, kun sun pitää olla kestävä, sitten pitäisi olla räjähtävä ja voimakas. Ja sitten vielä notkia. Ja sitten vielä päästä mahdollisimman matalaan sarjaan menettämättä sitä voimaa. Sitä voimaa, niin se on niin kuin niin vaikea yhtälö, että sen takia sun puntti- ja voimaharjoitus aika monipuolista ja ruokailu vaihtuu, ruokarytmit on vähän erilaiset ja mitä se sisältää tuollaisilla kovilla jaksoilla. Ja se energian määrä, kun sulla on kova 2 painiharjoitusta ja siinä saattaa olla joskus voimaharjoituskin yksi siellä välissä, niin
se on ihan hirveä se määrä, ei millään meinaa niin pystyä niin. niin paljon saamaan sisään. Että. Mennään vielä noihin ruoka-asioihin tuossa kohta vielä vähän tarkemmin, toi kiinnostaa mua myöskin paljon, mutta tuosta harjoittelusta vielä, että muuttuuko toi sitten, että kun ruvetaan menee lähemmäs kisoja, joo. aletaan niin kuin hakea sitä semmoista kisatatsiin, niin jääkö toi sali tai toi voimaharjoittelu tankojen kanssa heiluminen sitten niin vähemmälle pois? Ylläpitävää. Kyllä mulla on kaksi kertaa suurin piirtein niin kuin on nopeusvoimaharjoittelusta 5x5 50% maksimista. Mm. Niillä niin nopea kuin saa kyykky, tempa, rinnalleveto, pystysoutu, penkkiveto, se vastaveto, sitä mä teen paljon. Niin ne on semmosia tosi räjähtäviä. Kisakaudella 8 viikkoa ennen, 10 viikkoa ennen. Ja sitten sitten on seuraavana päivänä on maksimivoima, 8x2. Se on mun semmonen. Tai sitten mä teen kontrastina, että yksi kevyt, yksi maksimi. Että kakkosia ja vitosia sekaisin ja eri painot. Kahdella eri tangolla sitten. Kuka nämä sun ohjelmat niinku tekee? Onko sulla joku voimavalmentaja vai miten tämä menee? Me ollaan tuossa päävalmentajien kanssa ja mulla nyt on jo 10 vuotta tehnyt sitä, nähnyt 3-4 eri päävalmentajan valmentajan, Ahokkaan Juhaan ja on mun pitkäaikainen valmentaja ollut ja voimailuharjoittelua paljon tehnyt aikoinaan ja ylihannuksilla on nähnyt ulkomailta on tuonut jotain mitä on, niin se on tosi laaja se. Mistä se oma koostuu. Että se niin sulla on niin iso pankki, on sitä niin tietoa sitä omassa päässä. Että se ei ole se, niin kuin... ei se niin kuin, ja sitten pitää itsellä hakea ne, mistä sulla tulee voimakas ja hyvä olo. Mm. Toiselle tulee eri liikkeestä ja se on niin kuin aika yksilöllisesti. Ja sitten ketä on tuossa valmentanutkin, niin ne yrittää katsoa mikä niille on. Kirjaat sä niin kuin niitä ylös niin kuin sun kyllä, tuloksia vai? En mä oikeastaan kirjaa koskaan. Ollut mikään kirjanpitäjä. Ne fiilis pohjalla aina, että mutta kyllähän ne jää mieleen. Niin. Näitä on tehnyt niin pitkään aikaan, millä painolla meni viime kisoissa. Miten sitten toi niin kun, ruokavalioa tosiaan vähän sivusitkin, niin paljon sulla on esimerkiksi, jos ajatellaan, että okei, ensin ajatellaan nyt vaikka niin kuin sun tasosta painia, joka painii maajoukkueen tasolla, huipputasolla tässä maailmassa, niin onko sulla esimerkiksi selkeä joku lappu, minkä mukaan sä katsot, että mitä sä syöt minäkin päivänä? No ei kyllä, se on se perusrytmi. Rytmi, että aamulla, no nyt on semmonen aika vahva aamupala, puurot, raijuusto, sitten pari leipää, joku palautusjuoma, energiajuoma saat siihen päälle ja sitten siitä reeneihin ja reenin päälle palautusjuoma ja sitten lounas. Kuuluu aika paljon nyt on ollut hiilareita yli puolet sitten kun on ollut kovia jaksoja ja proteiinia tietysti lihaa, kanaa, sikaa. Nyt on voinut se porsastikin lyhyet, missä on vähän energiaa ja salattia tietysti menee paljon ja sitten taas tulee välipala aika 2-3 aikaan kun illalla 5-6 aikaan niin sinne on saanut nyt lyö ihan tosi paljon energiaa. Mä olen energiaa lisännyt niin kuin yli puolella, mitä nyt on ollut 8-5, kun painin siinä sarjaa, niin banaanit ja palautusjuomat ja tommoset. Ja sit... Sitten tulee ihan semmoista niin nopeatakin, että sä otat paljon semmoista ihan jauhosta ja tommoset liikkuista. Ja sitten smoothiet tulee tehtyä aika lailla, proteiinijauhoa, banaania, maitoa, maustamatonta jogurttia. Nyt on vähän hunajaa kaajellut sinne ja on mukava syyä. Oletko laskenut paljon sinä tulee? Paljon sinulla tulee nyt esimerkiksi tällä hetkellä keskimäärin kaloreita? No kyllä mä oon 6-7 tonnia yrittänyt, mutta se on vaikeaa. Kyllä se on ollut vaikeaa mulle. Kyllä sitä näköjään palaakin, kun katsoo, että missä kunnia ajaa kuitenkin aika liinissä kunnossa. No että... ei nyt, kyllä nyt tuntuu niin, että... ei sieltä hirveästi reppu niin kuin reso rehota. Kyllä se rehottaa, kun muistaa sen, mitä se on 90 kiloisena. Mulla on 8-9 kiloa nyt enemmän. Niin, se on tuttu joo. Kyllä se varmaan... Nyt tuntuu semmoinen, että... vähän aamulenkilekkä lähti, niin se on vähän lenkkari raskas. Mutta sitten varmaan voisi kuvitella, että nyt kun sä tavallaan rakennat tuon tuollaisen niin kuin... tietyn voimatason ja ton, ja totutat itse tuohon, niin tuostahan on aika helppo lähteä sitten hakemaan sitä. Just niin kuin sitä ei ole tullut nyt 4-5 vuoteen semmoista oikein semmoista hirveitä mättöjä, jaksoa ja pulkkausta. Ja se kroppa niin kuin imee hyvin se nyt sisäänsä. Niin ja palautuu.
mutta joo. Ennen kaikkea se palautuu näistä reeneistä. Ei mua, mä luulin jo kesällä, että on jo vanha mies, kun ei enää palaudu, mutta kyllä olisi tullut katsoa lautaselle. Ihan hirveä kesä. Ja sitten sä yrität niinku tommosen reenipäivän, missä tulee 5 tuntia kovaa, 4 tuntia kovaa ja 5-6 tuntia yhteisaika, niin syöt sitten niinku pikkulintu. Eihän se niinku mies pysy enää, se näyttää ihan varjolta se siellä. Kun ajatellaan nyt niin tätäkin, näitäkin vuosia, sä viittasit just tästä taaksepäin, että kun sä oot siellä alussa 84, niin taas sitten sitä syömistä silloin, niin paljon sä oot joutunut silloin niin kuin ikään kuin rajoittamaan? No, kyllä sitä pitää rajoittaa. Että oliko sulla silloin joku semmoinen tietty kalorirunko, missä mentiin, vai menikö se enemmänkin fiiliksen mukaan, että katsottiin vaasta? Että... Ei mä mitään koskaan vaakalla ja se on ollut mitään niin tieteellistä, että se on... Aamupuuro ja menoksi. Se on siinä. Nyt on kaikki muuta, että se koko ajan vähän niin kuin, että piti sitä vaan. No aamupuuro, sitten kanaa ja pikkusen riisiä ja salattia. Ja. Nyt on puolet riisiä ja se on niin kuin, aika pientä oli se. Ja sitten välipalalla vaan rahkaa ja menoksi. Iltapalalla joku kanafile ja rahkaa. Ja 5 tuntia treeniä päivässä, niin se on kyllä se sitä varmaan kynttilä niin kuin... palaa kummastakin päältä siinä vaiheessa. Se on hermoillähän se on tiukkaa, mutta elimistöhän tottuu siihen. Että kyllä siihen tottuu, sitten kun pääsee sen yli, että sinulla ei ole, niin kuin ne energiavarastot lähtee sieltä rasvoista. Sehän on se pari viikkoa ihan kauheaa, että sinun tekisi mennä koko ajan laittaa jotain ylimääräistä. Mutta sitten kun se lähtee sen rasva-aineen vaihdunta käyntiin, Miten siihen aikaan, niin miten sitten taas niinku, koit sä silloin semmoisen hermostollisen palautumisen sitten haastavaksi? Sen, joo, se oli niinku... Varsinkin kun puhutaan räjähtävästä niin, harjoittelusta, että on tosi... Se oli tyhjä se lihas, ennen kuin sä menit sinne reeniin, että sulla ei ollut semmoista niinku energiavarastoa, että ei ollut täynnä, niin se niinku tosi paljon kulutti äijää, eikä palautunut sinne nimenomaan, että se on... Energiatasot oli koko ajan vähän vajaavaan, että olisihan siinä voinut rautaa niin kuin pumpata, mutta sitten kun joutuu 2 tunnin paineharjoituksissa, niin vääntää koko ajan, niin kyllä se alkaa tankki tyhjänä. Voisi kuvitella, että, just, että siinä semmoinen niin kuin niiden räjähtävien harjoitteiden tekeminen muuttuu jossain kohtaa aika haastavasti, koska se keskushermosto ei niin kuin enää tule sieltä niin kuin samalla tavalla niin kuin mukaan ja perässä. Se pitentyy se aika sitten, reaktioaikakin sitten. Miten sit jos ajatellaan nyt sitä niin kuin painijan semmoista, kun ainahan nyt niin kuin meille tavan tallaajille vähän niin kuin kerrotaan tämmöisiä kauhutarinoita kamppailulajeissa näistä tämmöistä hurjista painon vedätyksistä ja näin päin pois, niin miten se käytännössä siis menee? Sä tiedät, jos ajatellaan, että sä tiedät, että sulla on kisat, koska esimerkiksi, koska sulla on seuraavat kisat? Nyt on niitä isomman sarjan kisoja, mutta jos puhutaan niin kuin arvokisoista, missä menee 8-5, niin mä yritän saada se 6 kiloa, 5 kiloa siinä 2-3 päivää ennen. Joo. Eli se siinä, että sen verran niin, se joudut tavallaan dieettaamaan. Niin, että sä pääset siihen 6 kiloa, 5, 4 on semmoinen sopiva. Joo. Ja sitten loput vetästään sitten. Niin, loput 1,5 päivää, 2 päivää. Okay. Mulla on lähtenyt se 2-3 päivässä 4-5 kiloa, kun lyö vaan hanat kiinni, ei sen kummempaa, ei vaan parin tunnin jumppa ja sitten saunaa päälle, siinä lähtee se 2-3 kiloa, sitten jää toivottavasti alle 2. 2 on semmoinen aina, vähän jos on yli 2, niin seuraavalle päivälle se on aika rankka homma, sitten kun sulla ei ole. Sä tuon illalla mitään tankata, aamulla kuivin suin sitten vaakalle ja siitä sitten taas kamat päälle ja jumppaa 1,5 tuntia hikipuku päällä ja sitten siitä loput sitten mitä jää niin yli saunaa. Se on semmoinen 2 päivän ruljanssi. Niin, se on aika kuivaa. Että... Miten se vaaka on tossa, että onko jos sulla ajatellaan sulla vaikka lauantaina? Perjantai-iltana. 18-19. Niin, että sä ehdit sitten kuitenkin hyvin siinä syödä no ja joo, ottaa suolaa ja palautua pikkusen, että ei. Se onkin taas sitten taidetta, sitten, kun ruvetaan tankkaamaan tuommoisen rääkin jälkeen, että lähteekö se imeytymään vai jääkö se tuonne vattaan pyörin.
Niin, siinä on tavallaan mielenkiintoista, koska siis keholajeissahan myöskin käytetään tätä tankkausta, mutta että siinä on sitten ajatuksensa, että saadaan se, niin kuin se, se lihas niin kuin mahdollisimman erottuvaksi ja niin kuin näyttäväksi ja se neste sieltä pois. Ja useinhan siihen tavallaan liittyy se, että se neste jätetään kokonaan pois ja sitten vaan niin kuin syödään niin kuin hiilihydraatteja ja kuivan kroppaa, jolloin se toivottu efekti on sitten se, että siitä tulee semmoinen niin kuin säikeinen ja kireä ja nesteetön, mutta sä tietysti varmaankin rupeat kaksin käsin kiskoon vettä siinä kohtaa, kun vaan ollaan käyty. Joo, kyllä siinä, kun on nesteet poistettu, 5 kiloa nestettä aika paljon ropasta, niin se on kyllä siinä aika lailla mukavaa hörpätä siihen päälle. Se tahtoo aina se perinteinen, että se liikaa nestettä liian lyhyessä ajassa. Mm. Se jää tuonne vattaan pyörimään, sitten se on vaikea syödä. No sitten pikku kävelylenkki, pikku hissuttelu. Taas tankataan lisää energiajuomaa. Sitten ilta 10 yritetään sinne sitten ruveta syömään kovempaa ruokaa, että saadaan ne nesteet tasapainot ja suolat takaisin. Yöllä vähän, tietenkin pikku yöllä on pikkusen energiajuomaa ja hiilaria koneeseen ja aamupala ja pieni lenkki aamulla ja siitä sitten aamupala. Sitten se on kisapäivä aika pienellä eväällä sitten. Eli jos nyt ajatellaan, että olet nyt siellä satasessa paukassa, niin sä nyt sit tavallaan tiputtelet silleen rauhassa sen 10 kiloa just sinne kisojen alle ja sitten siitä vedetään se semmoinen tiukka. Ja siis, mitä mä nyt, niin tässä nyt, mulle tulee semmoinen tunne, että aika sanotaanko tolleen niin kuin vaistonvaraisesti, sulla menee toi ruokavalio ja muu tommonen, että sä hyvin, että sä et tosiaankaan niin kuin istu minkään tietokoneen äärellä naputtelemassa, että kuinka monta grammaa tulee proteiinia ja hiilihydraatteja, vaan se niin kuin menee hyvin tolleen kroppaa kuunnellessa. Onko se nimenomaan siis, onko se nyt tyypillistä esimerkiksi painijoille? Tekeekö niin kuin painipiireissä? Tehdäänkö, onko se ihmisiä, joilla olisi esimerkiksi niin kuin tarkemmin rakennetut ruokavaliot, ravintovalmentajat ja tämmöiset? On niitä monen yrittänyt rakennella, mutta se on ehkä, kun tuolta ulkopuolelta ei oikeastaan tunnisteta tätä lajin vaatimuksia ja minkälaiset ne on, niin niitä vaikea paperilla. Kyllähän suurin piirtein tiedetään se kalorikulutus päivään. Mutta se on aika rajua se, että sitten, jos sitä ruvetaan paperista lukemaan eikä tiedetä sitten, kuinka se elimistö siihen reagoi, niin sen takia se tuottaa vähän vaikeuksia. Kyllä ne tietyt, en ole kyllä montaan tietoa, että olisi ollut mitään tarkkaa ruokavaliosuunnitelmaa. Aika lailla sitä, se on se perus puuroaamu. Ja kun teette niin kun ne harjoitukset on, mitä nyt on niin kun nähnyt ja kuulit, muistan katselleni just tämän, mikä Yle teki susta sen oliko siinä pari jakso, muutama jakso. Ja näin, niin kyllä tämä treenaaminen on vitu hulluutta välillä. Sitä siis, että se on niinku, siellä on niinku monella pojalla tulisi hiki. Joo, kyllä siinä vaan hiki tulee ja sitten se tankkaaminen on kyllä, että se, sen kestäminen henkisestikin on se rankkaa sitten. Että ensiksi pitää treenata, että pystyt hyvin harjoittelemaan ja sitten pitää henkisesti vielä olla kova. Kuitenkin toinen ihminen vastasi siellä, joka haluaa sut vääntää pää irti, niin henkinenkin puoli pitää olla tosi kovaa, että sitten saa sen energiaa, että sulla on energiaa niin kuin tsempata itseä. Toi mua on aina kiinnostunut jotenkin myöskin toi henkinen puoli just hirveästi, koska tavallaan kun, mä en tiedä, mä en ole sellainen ihminen ikinä oikein ollut, että mulla on ollut mitään hirveätä niin kuin kilpailuviettejä tai semmoista voiton tahtoa, että mä oon ollut vähän se niin kuin tiedätkö, hyvä häviäjä, mutta niin kuin sanotaan, niin hyvät häviäjät on yleensä huonoja voittajia. Tai että hyvät häviäjät ei ole koskaan voittajia. Ei, niin sähän et ole hyvä häviäjä. Koska sä oot tässä pisteessä elämässä, missä sä oot. Sä et ole tyytynyt siihen. Ei siihen. Niin ja vastoinkäymisiin. Niistä. Mä tiedän, onko se voittaminen ollut, mutta semmoista vastoin. Jos on joku semmoinen, minkä yli pitää päästä, niin sen, siihen on saanut hirveän niin kuin boostia. Ja silloin mulla on ollut se vastustaja aina, minkä yli mä oon halunnut lompsia. Se on semmoinen, kyllä se niinku tuo semmoista tosi hyvää, siinä tulee semmoinen mahtava olo, että jes. Kääntyy se pettymyksetkin sitten jotenkin semmoiseksi jonkunlaiseksi? No sitten sä yrität sen pettymyksen seuraavaksi. niitä on tässä uran varrella piisannut. Kyllä ne tommosia
kovien kolhujen, niin sitten niistä tulee vahvemmaksi. Haluat haastaa koemmaksi itseä ja aina haluat mennä eteenpäin. Että sun, niin kuin, jos sä haluat olla joku maailmanmestari, niin se on, pitää asettaa semmoisia pieniä tavoitteita. Ja aina sen, kun sä voitat, sulle tulee itseluottamusta. Mm. Taas tuossa tulee uusi kaveri, joka sut myllyttää ja taas lähdetään nollilta. Nyt ollaan menty taas väärään suuntaan. Että sehän on yhtä painia kamppailulla, että sehän et ole koskaan niin kuin maailman paras. Että sä voit aina kehittyä. Ja ja aina siellä on jälkeen joku parempi niistä. Niin, aina joku jostain tulee, joka sut niittaa sitten, että nollaan, vaikka sä oot kuinka itse varma. Että se varmasti laji kehittää senkin takia sitä henkistä kapasiteettia. Mm. Siinä on pakko niin kuin ruveta ja sitten just niin kuin pitää itseään puolustaa, että sinne ei kukaan tule avuksi. Niin, siellä ei pysty puhutakin joukkojen kaveria. Ei, siellä ei voi huutaa. Miten mä tuosta itse asiassa törmäsin tuossa mielenkiintoisen, olikohan Ilta-Sanomien juttu tuossa, oli tuossa ennen olympialaisia, sinulta kyselty. Ja siinä heitettiin ilmoille tämmöistä ajatusta niin kuin vapaaottelukehiin siirtymisestä. Ja sä et siinä kyseessä haastattelussa sitä ihan täysin lytännyt. Tämä oli tietysti aika ennen Rion kisoja, mutta miten sä näet tuon niin kuin nytten? Oliko se niin kuin, miltä se ajatus tuntuu niin kuin ihan oikeasti, jos ajattelee, että pistettäisikin niin kuin hanskat käteen ja rami sinne häkkiin heilumaan? Joo, se on ollut aina yhtä vaikea kysymys. Ehkä vaimo ei halua, että mä sinne meen, mutta en mä tiedä, haluaisiko Rami mennä sinne. Onko sulla niinku tavallaan, tai siis, että ootko sä niinku ikinä en mä tiedä, treenannut millään tavalla niinku lyömisosat? Keilee aina vähän tapella, joskus nuorempana tykkäs vähän vääntää. Se on hyvä pohja, kuten nähty monilla suomalaisillakin. Kyllä paini on opettanut sinulle, että sä et ole mikään. Niin. Aina tulee joka niistä. Ja se tasoittaa luonnetta ja tuommoista oikoa mutkat pois miehestä. En tiedä, ei mun se toisen telominen niin kuin siinä itsestään, mutta nämähän on rahakkaita sopimuksia. Että jos mä sen tekisin, niin rahan takia mä sen tekisin. Niin mistä en mä tiedä, haluaisinko mä keltää terveyttä riistää. Mä voisin sen nätisti lopettaa sitten vaan. Niin. Tyylikkäällä painoittelu. Niin, jos semmonen. Mutta se on, aika raakaahan se on. Että raakaa touhua, mutta se vaatii sen, että toinen lopettaa. Jos se voisi nätimmästi lopettaa. Miten tai siis miten sanoit, siis kun vapaaotteluhan on nyt se, niin. Se tavallaan, kun silloin kun se tuli, niin kaikki muut, niin kuin esimerkiksi kaikki itämaiset kamppailulajit kärsi saman tien kauhean inflaation. Ja miten muistatko sitä aikaa silloin, kun se rupesi tapahtua tuossa 90-luvulla Suomessa kiisommin, niin onko se niin kuin vienyt niin kuin painilta harrastajia? No en mä. Kyllä niitä varmaan jonkun verran on niitä. Ne menee enemmän nykyään semmoisen, missä saa niinku. Se on paini on taas aika raaka kuitenkin, siinä tulee sitä vääntöä ja siinä sä et oo niinku kontaktissa hirveästi niinku kiinni ihmisestä. Sä pääset, siinä vähän heikompikin voi niinku pärjätä, että sun ei tarvitse fyysisesti kerran napauttaa ottaa, niin se riittää siihen. Voi tulla nukkumaan. Niin, että sun ei tarvitse olla siinä kiinni. Ja sä oot aika kova jätkä, jos sä saat toisen nukuttaa sitten jollain muulla tavalla. Painiassa ei ole se tarkoitus, että sä ottaisit välttämättä siltä tajua pois. Että se on sillä lailla. Mä oon mielestäni miettinyt sitä, että kun Suomikin on niin kuin, että meillä Suomessa kuitenkin tulee paljon hyviä painijoita, ja siis Suomessa on niin vahva, varsinkin jotain Pohjanmaata, niin se painikulttuuri on niin vahva, niin että mikä siinä on, että se laji ei ole niin kuin vielä isompi kuin mitä se on? Suomessa? Ei meillä oikein kannustimia siihen. Mä oon aika taloudellisesti aika heikkoa hommaa, että jos meillä on saman verran palkat kuin UFC:ssä. Mä lyötäis joku äijä, jos mä olisin UFC:ssä pärjännyt, olisi ollut MM3 ja vitonen ja EM-titteli olisi tullut, niin mä olisin aika varmaan rikas. Jos no lehdet varmaan kirjoittelis vähän retalta. Niin, mutta nyt mä oon vaan painia. Että ja siis jos tolle tasolle pääsit UFC:ssä, niin olisihan se varmaan lompsakin vähän paremmassa
UFC on saanut markkinoitua itsensä tosi hyvin, että siellä on kovat palakat ja kaikki haluaa senkin takia varmasti siihen, että tästä voi saada jotain, kun saa sen, pääset jo huipputasolle. Niin kuin nähty, että Suomessakin voi muutamalla knockoutilla saada hyvät summat. Että se on, se ei, me ei olla osattu niin kuin markkinoida tätä lajia ehkä semmoiseksi, että meillä olisi tuota, niin hyvin saada sitä bonusta sitten, kun me pärjätään. No ehkä sitten kun seuraavista olympialaisista, jos on mitalin nappaat, niin ehkä Seinäjoen kaupungista antaa sullekin se talotonti. Niin. Mikä se täällä on, se on sun perinne? Sai, no ees valottalo. Niin. sen verran ehkä vielä palata tuohon, koska siis, okay, tämänkin kanavan katsoin, että suurin osa on niin kuin nimenomaan kiinnostunut varmaan aika paljon just niin kuin fysiikkalajeista ja näin. Ja siis se, mikä on tietysti hauskaa, on se, että kun sä puhut sun treenaamisesta, niin sehän on niin kuin täysin niin kuin kaikki menee se laji edellä. Se on täysin niin kuin laji funktionaalista, vaikka siellä onkin niin kuin tavallaan liikkeitä, jotka voitaisiin ajatella niin kuin fysiikkaa rakentaviksi. Tai tässä on oikein niin kuin sanoit, että sä teet ne hyvin eri tavalla, mutta tuleeko sulla itsellä ikinä semmoinen, niin kuin, että jos sä, tiedätkö, sanotaanko, että sä oot treenannut ja sulla on hyvä pumppi päällä ja sitten sä pullistelet siellä, tiedätkö, pukkarissa enemmän paitaa ja sä mietit, että jumalauta, mä vähän tuota tekisin, vähän enemmän vinopenkkiä, vähän tuo rinta kasvaisi tuota. Tuleeko sulla ikinä semmoisia turhamaisia ajatuksia siitä, että, niin kuin semmoisesta, että miten sitä niin kuin omaa fysiikkansa voisi kehittää myöskin esteettisesti? No kyllä, se nyt vähän joskus tulee, kyllähän se on kiva. Jannu kattoo peilistä, että jaha, mies on elämänsä kunnossa. Niin. Se on niin kuin urheilussakin, että eletään sitä ihmisen huippuaikaa, että sä näytät hyvältä ja sä oot terveellisen näköinen. Ja kyllähän kiva tuohon olisi vielä vähän saada lisääkin. Että kyllähän se on, että nämä on erilaisia persoonia, mutta se on mulle juttu. Niin. Ja mä tykkään siitä, kun mä oon hyvässä kunnossa. Ja treenaaminen on mukavaa ja hyvässä kunnossa aina kiva tallustella. No niin, tämä on just se, mitä ei sillä tavalla, että olisin mitenkään kalastellut täältä, mutta että niin monet urheilijat siis on silleen, että se on vaan pelkkää, niin kuin, että ei sillä kunnolla mukaan niin sillä fyysisellä ulkonäöllä ole mitään väliä, mutta siis kyllä jokainen ihminen nyt ajattelee. No, kun katsoo itse peilistä, niin miettii, niin kuin, että kyllä, miltä mä näytän, ja aina pakko vähän pamauttaa niitä tuplia siihen, jos ei vaimo kato. Mua se nauraa. Joo, se on vaan tämmöiset justiin tommoisissa lajissa tietenkin, missä tulee sitä väkisin, sitä massaa tulee. Et en mä tiedä, katsoako tennispelaaja sitä viilalöön niin jälkeen. Niin. Tämmöiset voimalajit, missä niin semmoisessa, että se, kannattaako sitä katsoa sitten. Niin. Ja toisaalta taas kyllähän sä niin kuin esimerkiksi soitellaan semmoisia niin monia niin kuin ihan voimailijoita. Niin. Kyllähän sä näytät enemmän kehonrakentajalta kuin moni voimailija, jotka on usein, saattaa olla, siis jos nyt kärjistetään, niin voi olla, että on aika kapeat hartiat ja esimerkiksi iso vatsa, jotka voi olla niin kuin jossain tietyissä voimailulajeissa niin oikein käytännöllisiä. Kyllä. Niin kuin. Kyllä. Joo, kyllä sen muutama voimailija on sanonutkin, että eihän sen takia tee ikinä, että hän näyttäisi kovalta. Hän tekee näiden tulosten takia. Niin. Se on, persoonat on erilaisia ja ketkä tykkää näytellä niitä niin, ja on hauista, niin näytelkö niitä. Et ei, se on kaikkien henkilökohtainen asia. Tietysti sulla on käynyt hyvä vai miten sä ajattelet lajin kannalta hyvä vai huono tuuri se tavalla, että sulla ei tarttu pelkästään sitä voimaa, vaan sulla tarttuu ton lihasta. No niin, sitä kyllähän, on kuitenkin. Kyllähän eihän nämä tämmöiset lihakset ole mitkään kestävyyslaji. En mä tiedä, onko näistä hyötyä vai haittaa. Että kyllä nämä enemmän tämmöiset kädet saattaa hyytyä, kun taas sitten tämmöiset pitkäsyiset lihakset, niin nehän kestää paljon paremmin. Mulla on ollut aina se kestävyysongelma ja tämä lihastyyppi, mikä mulla on, niin se tuottaa semmoisia tietynlaisia ongelmia kestävyyspuolella, että niihin tulee helposti voimaa. Ja sulla on paljon nopeita lihassa. Niin, nopeita lihassa, kun ne pyöristyy äkkiä ja ne on raskaat käyttää, ettei ne semmoiset ergonomiset ole. Ja, mutta sitten kun tekee sitä harjoittelua, että senkin takia pitää vähän suunnitella, että ei menisi sinne pumppiin, että ei tule sitä hirveän. Helppo on mun saada ne lihakset pumppiin, mutta ei niillä niin kuin painimatsi sitten. Mitä näyttää hyvältä, mutta häviää. Mitä ei tapahdu. Pumpataan sitten vapaa-ajalla, kun painiuraa on. Miten sä niin kuin näet sun uran jatkuvan vielä? Kuinka no kyllä tässä taas
neljälle vuodelle on tähtäimet asetettu, mutta tuota, mennään nyt vuosi kerrallaan tästä eteenpäin. Vähän pitää katsoa, mitä tuo kehokin sanoo, että jos siitä tulee isompia haaveita tulee, mutta nyt on tuntunut hyvältä ja ei se mahdottomalta sitten tunnukaan. Mennään nyt tämän vuosi ja katsotaan, mitä tästä käteen jää ja taas seuraavalle. Sulla on myöskin omia valmennettavia. No joo, tuossa on yksi raskaan sarjan kaveri ollut koko ajan tuosta 2010-2011 alaiku tuli Pohjanmaalta täältä lähtien tuli sinne. Sillä on kans hyvät. Se on semmoinen vähän pitempi lihastyyppinen, mutta ottaa kyllä kans hyvin rautaa. Nyt ottanut sen kanssa, ollaan tehty yhdessä. Ja vaihtanut nyt 98 sarjasta todennäköisesti painii raskaasta, että se on saanut massaa hyvin ja voima tuntuu kans tarttuva. On tosi rautaiset näpit on ja tuntuu sillekin voima menevän perelle, että ehkä se voi olla tuleva raskaan sarjan painimisen. Mutta esimerkiksi sit voidaan ajatella, että sä niinku voisit valmentamistoimintaa laajentaakin no joo, jossain vaiheessa, jos niinku, että et jäät niinku lajin pariin. Niin, kyllä se kiinnostaa, mutta kaiken lajin valmentaja on aika laaja se näkemys, mitä on tuossa. On tullut vettyä vähän pesäpallojen pojille ja fysiikkareeniä ja jalkapalloilijalle. Että se voisi olla, jos ei painissa kuitenkin meillä on aika vähän näitä palkallisia ollaan, mitä jos haluaa tästä niinku rahaa todennäköisesti tarvii tähän elämiseen, niin ainoastaan yhden lajiryhmä varmaan ei ole taloudellisesti, niinku, mutta niinku fysiikka, valmennus, jääkiekko, jalkapallo, liikkuvuusharjoittelu ja sitten tietysti voimailuharjoittelut, ketä sitä taloa ja ruokavalio osaa vähän katsoa, mitä pitäisi syödä, miten reenataan ja kuinka nukutaan. Miten se niinku taloudellisesti, kun toivottavasti tuon niinku esiin, niin miten tää niinku, miten sä pärjäät? No nyt on ollut vähän heikkoa ja tämän vuoden apurahoista tapellaan nyt. Ja näyttää siltä, että ollaan vähän menossa väärään suuntaan. Saa nähdä, miten tässä käy. Että tuleeko sitä leipää enää vai mennäänkö jonoon? Leipää pöytään, ettei tarvitse mennä jonoon. Koska toi mies syö kaikki ruoat, sieltä ei kenellekään muualle enää sieltä tuota leipäjonosta. Meillä on tässä 42 minuuttia jo jauhantaa tullut. Voitaisiin vaikka maailman tappia tietysti höpötellä, mutta ehkä mä nyt päästän. Sulla rupeaa kohta painaa seuraava treenit päälle jo. Hei, erittäin paljon kiitoksia. Mahtavaa, että pääsin jututtamaan äijää ja ei muuta kuin tsemppiä nyt sitten tämän vuoden projekteihin. Niin. Kyllä. Eiköhän niitä kansainvälisiä mitaleja taas. No niin, se on tavoite. Se on tavoite ja se on. Siitä pidetään.